Halmetojen Jaakko ja Postin Olli. Tultiin tossa yksi päivä Helsingistä samalla kyydillä ja varmaan 4 tuntia juteltiin vallasta ja vaikuttamisesta ja median murroksesta ja nyt tietysti ennen kaikkea ravitsemuskeskustelusta, joka on taas pinnalla ja uskaltaisin jopa heijastaa, että vähintään tulevan kuukauden niin tulee olemaan taas aika kuuma peruna ja isossa mittakaavassa mulle ainakin näyttäytyy, että tämä aika nostaa pintaan aika isoja murrospisteitä, ei enää pelkästään yksilön tasolla, vaan tavallaan rakenteellisella tasolla. Ja tämä totta kai saa enemmän ja enemmän tietynlaista tulehdusta pintaan. Ja mitä ehkä oikeastaan Ollilta haluaisin alkuun kysyä, mitä ajatuksia tässä ajassa on niin kuin päällimmäisenä? Meillä on todellakaan käsikirjoitettu tätä ja katsotaan vähän, että mihin suuntaan keskustelu lähtee menemään. Joo. No päällimmäisenä oikeastaan se, mitä Gary Vee sanoi joskus varmaan ehkä viime vuosikymmenen lopulla, että I believe that the internet is the thing, että netti on se, mikä saa lopulta hyvän voittamaan pahan maailmassa. Pahahan on sellainen asia, että se ei ikinä kestä päivänvaloa, eli paha ei ole ikinä näkyvillä. Netti tuo kaiken näkyville ja sen takia se poistaa pahan maailmasta. Ja toihan on ajatuksena on niin vieras monelle, että internetkin oli tavallaan trendi. Jengi vastusti sitä, että ei, että tää nyt on vain joku ohimenevä juttu. Ja tämähän on itse asiassa, just oli Amsterdamissa kuuntelemassa Garyä, niin hänen yksi pointtinsakin, että suurin osa ihmisistä ei ymmärrä sitä nimenomaan, että mikä asia internet ihan oikeasti on. Ja että se on tavallaan väistämätöntä, että se tulee nimenomaan murtamaan kaikki rakenteet ja tuomaan nimenomaan sen aitouden, läpinäkyvyyden ja muun kaikkeen. Että toi on teknologian ohjaama ilmiö, ei niinkään se, että meillä olisi jotain mielipiteitä siitä tai näin poispäin, vaan ennemmin tai myöhemmin toi tulee vaan pyyhkäsemään kaiken läpi. Ja nyt jos mä mietin itse asiassa heijasteena sitä, että tässä ajassa, jos me mennään kauemmas vaan näistä ilmiöistä, vähennetään sitä interaktiivisuutta, osallistumista ja pyritään enenevissä määrin nojaamaan siihen meidän vanhaan status quo-rakenteeseen, mikä on toiminut viimeiset x 100 vuotta käytännössä, niin sillähän ei ole käytännössä enää kysyntää, koska sille ei ole huomio. Ihmisten huomio on ainut, mikä määrittää sen, että onko sun tekemisellä oikeastaan mitään merkitystä. Ja totta kai tää on ehkä vähän niin kuin karrikoitu, mutta suurin piirtein noin se menee. Mitä mä katoin, taisi olla uusimmat otsikoinnit sellaisia, mitkä vähän herätti itsessä hilpeyttä, niin jossain Iltalehdessä tai itse asiassa Hesarissa oli, että suomalaiset eivät syö ravitsemussuositusten mukaan. Ja se on mulle ainakin humoristista ennen kaikkea sen takia, että se ei edes pyri tarjoamaan mitään niin kuin oikeasti olennaista tietoa. Se vaan toteaa, että okei, että tämä homma on edelleen mennyt ihan puihin, mutta se ei pyri opettamaan ihmisille, että mistä tämä ilmiö johtuu, tai varsinkaan sitä, mitä nyt Olli on vuosia tehnyt, että mitä ihan oikeasti sitä kaupasta kannattaa ottaa. Ja tässä se tavallaan isoin markkinarako tietysti on, että jos se instituutio on antanut jotain käsittämättömän laajoja ohjeita niin kuin vuosikymmeniä, ja nyt ihmiset saa koko ajan eri mediasta tarkempia, spesifimpiä, yksilöllisimpiä ohjeita, kuinka sä viet sen käytäntöön, niin ei sillä instituutiolla ole mitään varaa enää vetäytyä ja jatkaa sitä tavallaan metatason huutelua, kun joka ikinen helvetin media antaa sulle sen viihteellisemmän, taiteellisemman, kauniimman ja tunnepitoisemman jonkun reseptin tai muuta. Ja se on se, mikä ohjaa sitä. Kaikki media muuttuu kantamaan enemmän tunnetta, enemmän vaikuttamiseen liittyviä symbolifunktioita pohjimmiltaan. Ja jos tuossa ajassa jää siihen tosiaan positioon, että no me ollaan edelleen tää niin vaikutusvaltainen taho, jolla on paljon kredibiliteettiä, niin katsotaan 3 vuotta, katsotaan 5 vuotta. Sua ei ole enää olemassa siinä muodossa, koska sä et tarjoa lisäarvoa sillä tavalla, mitä ihmiset vaatii. Niin, koska muut tarjoaa jo. Eli kun sulla on ollut se hiton monopoli, niin sä oot voinut vetää sen niin erseelleen, kun voi ikinä vetää, ja sillä ei ole mitään väliä, kun sulla on monopoli. Se on ihan sama, miten sanotaan vaikka alkomyyjät, niin vaikka ne ei tietäisi niin mistään mitään, niin sillä ei ole mitään väliä, jos ei ole mitään muuta paikkaa, mihin mennä. Sitten kun tulee kilpailuun, niin hups, sitten pitäisi vähän jo tietää, niin mitä tekee ja mitä sanoo. Mullahan ei ole ikinä ollut mitään monopolia niin ravintotietämyksen jakamiseen, niin mun on pitänyt tehdä se hyvin, jotta mä oon voinut saada mitään huomioon. Jos mä tekisin se sillä, että mä sanoisin vaan ihmisille, että no,
täällä jossain paljon tehtävissä tutkimuksessa lukettiin ja whatever ja tälle, niin se ei ole se leveli, millä mä niin saisin aikaan yhtään mitään tai että kukaan ihan hirveästi mua niin kuuntelisi. Jos mä joudun aloittamaan sen ihan niin kuin, tavallaan nolla-asetelmasta, että mulla ei ole sitä valtaa, niin kuin, mistä lähtee liikkeelle. Ja yleensä jos mulla olisi valtaa, niin mähän niin kuin helposti vaan niin kuin laiskuttani sanoisin ihmisille, että no syökää enemmän niitä kasviksia. Enkä mä itse välttämättä edes jaksaisi niin kuin ottaa selville, että mitä sille normi-ihmiselle tapahtuu, kun se menee ja yrittää ostaa niitä kasviksia. Mä oon itse esimerkiksi yrittänyt tehdä, niin mä luin lukiossa Jari Sarapsun kirjan ja siinä se inspiroi mua niin paljon elämänmuutokseen ja terveellisyyteen. Mä koitin ainakin viikon ajan, niin mä tein vaikka mitkä päiväkirjat, koitin syödä niin terveellisesti, mutta ei kukaan kertonut mulle, että miten ne saa maistua hyvälle, tai että ei sitä jotain niin kuin ei-satokauden mukaista, jotain kiukkuteho, paprikaa myrkytetty, niin ei sitä edes saa maistua hyvälle. Siis ei kukaan kertonut mulle tätä. Et siihen tarvitaan sellaista asiantuntijaa, joka pitkään haluaa niin kuin auttaa ihmisiä ja sitten osoittaa omatkin käsitykset uudestaan ja uudestaan vääriksi. Et sitä mä teen edelleen, että mä menen ihmisten luomaan, niin neuvon niitä, mä yritän saada ne voimaan paremmin ja sitten mä aina huomaan olevani jollain tavalla väärässä, joka ikinen kerta. Siinä on aina jotain semmoisia nyansseja, mitä mä en ole tajunnut, koska mun mieli, niin kuin meidän kaikkien mieli, se toimii aina käsitteiden ja teorioiden ja niin kuin mallien tasolla. Mutta sitten todellisuudessa on aina enemmän nyansseja kuin parhaassakaan kartassa. Mä menen niihin tilanteisiin aina mun kartalla, mutta sitten se on se maasto, jota mä tutkin ja sitten mä pidän sitä karttaa taas vähän uudestaan joka kerta. Jos te katsotte tätä siellä jossain monopoliaseman turvissa, te ette ole tehnyt sitä ikinä. Sori. Ja tavallaan se ehkä, mikä tässä demokratisoituu, niin on just se, että vaikuttamisessa on niin paljon eri muotoja ja just nyansseja, että jos sä oot aiemmin optimoinut sen sun oman vaikutuspiirin jonkinlaisen merkityksellisyyshierarkian sisällä sitä, että mitä paremmin mä vaan listaan nämä lähdeviitteet ja keskityn vaan tähän tavallaan datan oikeellisuuteen ja sen jälkeen annan sen tavallaan transaktiona eteenpäin. Mutta mä en koskaan kehitä sitä ajattelua, että kuinka tällä tiedolla olisi myös jotain merkitystä. Niin tää maailma tulee aika räväkästi tällä hetkellä silmille, että tuolla on valtava joukko ihmisiä, jotka koko ajan optimoi, kilpailee sitä tilasta, että miten saadaan huomioon, miten tästä saadaan tehtyä merkityksellistä, tästä tiedonpalasta, tästä nyanssista. Ja kaikki toi on ihmiselle totta kai heti arvokasta. Se on välittömästi sun huomiossa ja se on heti vietävässä käytäntöön. Ja tässä on totta kai ne argumentit, että no mutta tämä lieveilmiö on paha ja tässä disinformaatio leviää. Kyllä, ja se pätee ihan kaikkiin murroksiin. Mutta mun on ainakin vaikea fokusoitua siihen pisteeseen, koska se tavallaan järjettömän skaalautuvuuden ja vipuvarsien määrä, mitä tää aika näyttää, niin täytyy olla aika niin kuin sumuisat lasit, että toi on se fokus, mihin tässä keskittyy. Eli vähän samaan tapaan voisi ajatella, että ne, jotka kritisoi sitä, että no ihmiset jakaa jotain henkilökohtaisia anekdootteja, kun ne on saanut parannettua jonkun jalkasilsan jollain jäkälällä, niin että totta kai, kun niillä linkittyy siihen vahva emootio ja ne haluaa viestiä sen. Ja samaan tapaan nytten moni akateemikko ja muu, jolle tulee vahva tunnelataus siihen, että perkele tuolla jaetaan taas jotain pseudotieteellistä jotain, haluaa jakaa sen tunteen eteenpäin, mikä mulle näyttäytyy ihan samanlaisena yksittäisenä pienenä anekdoottina paljon isomman ja merkityksellisemmän ilmiön keskellä. Ja tää on se viesti, mitä mä en voi olla nyt tuomatta tähän aikaan, koska mä oon aina tykännyt siitä, että always find a coachable moment. Eli milloin on se hetki, missä vaikuttamisella on oikeasti merkitystä. Mä en voi mennä jonnekin luennolle ja tulla sieltä hyvällä omalla tunnolla, jos ei mulla ole semmoinen fiilis, että mä oon oikeasti tehnyt jotain merkityksellistä, oikeasti pyrkinyt auttamaan ja jakamaan sitä niin, että se menee käytäntöön. Ja tää on ehkä se ero, mitä mä näen nimenomaan koko ajattelussa, että moni on siellä yleistettynä suojatyöpaikan turvissa saanut merkityksellistä ihan erityyppistä tekemisestä. Ja sitten kun tämmöiset ilmiöt alkaa tulla siihen piiriin, että pitäisikö mun ihan oikeasti miettiä, että miten tästä tehdään efektiivistä. Vaikka se ei olisi oma vahvuusalue, niin ton ajattelun kehittäminen on aivan sikatärkeetä. Ja sen ajattelun kehittäminen, että okei, vaikka tää olisi mun vahvuusalue, mikä se monelle onkin, se datan kahlaaminen, käsittely ja näin poispäin, niin miten mä luon rakenteita, jotka mahdollistaa ja tekee siitä datasta merkityksellistä, koska muuten sillä ei enää kohta ole kysyntää. Koneet, laitteet, muut tekee sen mekaanisen duunin tehokkaammin, virheyttömämmin ja paremmin kuin kukaan teistä. No, ei voisi paljon paremmin sanoa. Ja haluan tähän lisätä sen, että jos mä oon päätynyt elämässäni sellaiseen tilanteeseen, missä mun asema ja turva ja kaikki perustuu valtaan ja kontrolliin, niin silloin mun mieli automaattisesti mun huomaamatta
suosii aina semmoisia ratkaisuja, missä on valtaa ja kontrollia. Esimerkiksi ruuassa, niin joku semmoinen reguloimaton katuruoka, missä ei olisi yhtään välikättä, niin se olisi ihan kauhistus. Mutta sitten taas niin ihmisen kannalta, niin se olisi ihan sika siistiä, jos se katuruoka maksaisi sen 50 senttiä ja se olisi jotain ihan saakelin tuoretta ja laadukasta. Vaikka siinä joskus saattaisi tapahtua jotain vaarallista. Niin sama juttu tieteessä, että me, jotka halutaan sitä kontrollia valtaa, me halutaan siihenkin ihan hitosti niitä hirveän kalliita välikäsiä väliin. Me halutaan niitä, koska se on turvallista, se on kontrolloitu. Ja mä itse taas haluan sitä katuruokaa, eli mä haluan kuulla oikeasti suoraan, mä haluan suoraan empiriaa, ilman välikäsiä, jotka nostaa sitä hintaa ihan älyttömästi ja sitä kautta ne vie sen kontrollin niille, joilla ne rahahanat on, joilta sinäkin saat ehkä elantos. Ja sit mun on vaikea olla tavallaan tässä ajassa näkemättä sitä, että kun teknologia katalysoi sitä, että se joku viljelijä on tuolla niin pellolla ja nostaa sen jonkun punajuuren sieltä ja laittaa sen jonkun dronin kyytiin, joka kuljettaa sen suoraan sulle niin himassa ja se joku applikaatio kertoo, että nyt se punajuuri on tullut. Ja se on niin kirjaimellisesti 3 minuuttia sitten ollut siellä maan sisällä. Niin mitä veikkaatte, että pysyykö se regulaatio, lainsäädäntö, tavallaan vanha status quo kontrollointijärjestelmä tuossa perässä? Ei tietenkään. Ja me nähdään näitä jo niin selkeästi Uberin, Airbnbn, ihan kaikkien rakenteiden kautta. Ja tää on mun mielestä se olennainen juttu. Mä en edes kokisi merkityksellisää puhua tästä, jos ei se olisi niin selkeästi näytettävissä jo meidän historian valossa. Eli nyt ei puhuta edes enää jostain futuristisesta maalailusta, vaan puhutaan ilmiöistä, jotka on kertaantunut jo meidän elinaikana niin monta kertaa, ja jotka kiihtyy niin järjettömällä vauhdilla, että mä ainakin haluan tämän viestin ihan vaan aidosti eteenpäin sen takia, että se on tosi tärkeää. Ja mä toisaalta näen ihan huikein paljon arvoa niissä ihmisissä, joilla on tosi kokonaisvaltainen perspektiivi tietyistä tieteenaloista ja näin poispäin. Mutta se tulee räpsähtämään aika vahvasti naamalle, jos se on vaan sitten sitä, että ei kun jatketaan tällä mallilla, ei seurata aihealueita ja teemoja, jotka on sen oman fokuspisteen ulkopuolella. Eli herätys. No joo, ja sitten mä haluaisin sanoa tähän sen, että tutkitaan miten maailma toimii, miten elämä toimii, miten ihminen toimii, ei miten ne mallit toimii tai miten se kontrolli toimii, vaan miten se toimii silloin, kun sitä ei kontrolloida tai jopa silloinkin, kun sitä kontrolloida, niin miten se haluaa silti yrittää toimia ja mitä jos mentäisikin myötävirtaa. Niin esimerkiksi ruuassa, niin se on jotenkin hassu ja semmoinen, mutta siis hyvin niin kuin valtiollinen ja tämmöinen hallinnollinen ajattelutapa, että ihmiset, teidän pitäisi syödä enemmän kasviksia. Mun mielestä kiinnostavampi kysymys on, ja ylipäänsä kysymys on se, että miksi ne vaikka ei syö niin paljon kasviksia, tai miksi ne syö mitä ne syö. Se on tiedon puute. Niin, tutkimuksen puute, lähdeviitteiden puute. Tai itsekurin puute, tai hallinnan tai kontrollin tai pakottamisen tai määräysten tai sääntöjen tai regulaation puute. Sitähän se aina niin kuin on. Ja sitten meillä on taas korkeammat hinnat ja suppeampi valikoima, kun tuodaan sitä lisää. Mutta hetkinen, nyt mulla sanopaa. Voi jatkaa tosta vaan, että jos sitä ilmiöä pyrkisi ymmärtämään, mitä nyt tapahtuu, että miksi ne personal trainerit on siellä aamu-tv:ssä, miksi ne kokemuspohjaisemmin puhujat saa jonkinlaista palstatilaa, niin on se, että ihmiset haluaa sitä. Ihmiset tällä hetkellä vaikuttaa mediaan enemmän, koska se monopoliasema ei tietenkään enää toimisi, koska muuten joku muu voi luoda median, millä on yksinkertaisesti enemmän seuraajia, enemmän ihmisten huomioon kuin sillä jollain vanhan valtarakenteen niin kuin pohjalle niin kuin mainoksilla ja muulla häirinnällä. Niin kuin se ei luo arvoa taas niin paljon kuin joku, joka tekee sitä suorempaa. Ja sitten ne personal trainerit ja muut tulee puhumaan nimenomaan tästä, että mitkä on niitä muuttuja, mitkä vaikuttaa ihmisen käyttäytymiseen, mitkä elävöittää, tuo sen lähemmäs elämää siitä teoreettisesta mallista. Ja tätä voi taas vastustaa, tai sitä voi pyrkiä tavallaan auttamaan ja korjaamaan niitä asioita, tarttumaan niihin eikä siihen, että nyt on perseestä, että tällainen ilmiö on olemassa, koska se on nimenomaan taas kokonaiskuvan puutetta ja sellaisten asioiden vastustamista, mille sä et ihan oikeasti voi enää mitään. Eli toi on mun mielestä sellainen, niin kun, missä erottuu jyvät akanoista siinä, että mitkä sun tarkoitusperät oikeasti on, koska noi heijastaa jokaiselle meistä aina sitä, että mitkä ne sun oikeat motiivit on. Onko ne sitä, että sä ihan oikeasti haluat miettiä, että miten näitä ihmisiä autetaan? Miten ihan oikeasti saadaan syömään enemmän niitä kasviksia? Ei vaan se, että sä saat merkityksellisyyttä siitä, että sä puhut niin. Mutta sua ei oikeasti kiinnosta, että meneekö se käytäntöön. Ja toi tulee kaikista meidänkin varmaan palosta. Ja tästä tavallaan välittyy se, koska mua ainakin ihan oikeasti harmittaa se, että
se on siitä kiinni, että se hyvä tieto ja kaikki mitä me ymmärretään ei todellakaan siirry tällä hetkellä sellaisessa formaatissa, mikä aiheuttaisi toimintaa. Se siirtyy vaan siihen tiettyyn blokkiin asti ja sitten ihmiset lyö päätä seinään, että no mutta miksi ihmiset ei ymmärrä tätä minun meta-analyysiä, miksi se ei siirry käyttäytymiseksi? Koska se on niin yksulotteinen ja suppea ajattelu siitä, että mikä saa ihmisen liikkeelle. Joo, ja siis I'm with you täysin. Siis niin kuin kuka ikinä tätä katsoo, niin I've been there. Että on kyllä niin kuin ollut se jätkä, joka ihmettelee, että miksi noi jätkät saa noita naisia, vaikka mulla on parempia ajatuksia, mutta miksi ne ei niin siirry eteenpäin. Ja tää on itse asiassa mulle ainakin sellainen, mä oon pitänyt satoja luentoja aika heterogeenissä ympäristöissä ja se mitä toi on niin kuin näyttänyt on se, että se on aika erilainen se tyylilaji, tavallaan intertekstuaalisuus, mikä siinä pitää olla, jos puhutaan insinööreille tai puhutaan keski-ikäisille mammoille. Ja tää on se tavallaan ymmärryksen puute, että jos mä lähden siitä missiosta, siitä tavoitteesta, että mulla on pyrkimys vaikka vaikuttaa isoihin massoihin, niin totta kai mun pitää tavallaan kalibroida ne mun vaikuttamisen välineet esimerkiksi tämän ravitsemuksen tiimoilla enemmän emotionaalisiin tavallaan polkuihin, kuin siihen, että mä yrittäisin vaikuttaa se jonkun vähän ehkä enemmän omassa feminiinisyydessään ja tunnelinkeissä läsnä olevaan ihmiseen jollain niin kuin just mielentason 1.2657. Se ei vaan toimi. Ja totta kai sekin on mun mielestä ihan ok, että jos pyritään vaikuttamaan niihin muihin tutkijoihin ja siihen piiriin ja se tiedon jakaminen on edelleen tosi tärkeää ja siellä pätee erilaiset lainalaisuudet. Mutta silloin ei ole mun mielestä mitään varaa tulla huutelemaan siihen ison keskusteluun, että paha maailma, että paha median vika ja tämä johtuu tiedon puutteesta. Niin silloin sä teet itsestäsi nolon tässä ajassa ja se kaikki jää nauhalle. Ja tää on mun mielestä sellainen, mikä on tärkeämpää myös kaikille ymmärtää, että me ostetaan asioita, me ostetaan ideoita heijastaen toisten ihmisten tarkoitusperiä pohjimmiltaan. Ja niin kuin alussa puhuttiin, niin kuin kaikesta tulee läpinäkyvämpää, se fokus tulee enenevissä määrin menemään eri arvoihin. Ei pelkästään siihen, että minkä tyyppisiä ajatuksia sä tavallaan ylläpidät, vaan minkälaisia arvoja sä oikeasti ylläpidät. Ja jos sä oot eri elämän vaiheissa toiminut tosi ei-arvolähtöisesti, ihan oikeasti aiheuttanut pahaa ja tavallaan myynyt Coca-Colaa. Niin toi kaikki jää nauhalle. Se digitaalinen jalanjälki on siellä ja mä pystyn reaaliajassa muutaman vuoden päästä jo käytännössä sillä, että ei vitsi mikä tyyppi, että onpa ollut kehällä niin kuin ison osa elämästä. Ja sitten me pystytään tavallaan taas katalysoimaan sitä, että mun ei tarvitse käyttää ihan hirveästi aikaa siihen, että mun pitäisi kaivaa sen ihmisen tarkoitusperät ja arvot, vaan mä näen sen suoraan, että no en välttämättä nyt halua mennä ton ihmisen pöytään, että se ei selvästi ole ihan hirveästi halunnut niin kuin hyvää tähän maailmaan. No joo, ja siis maailma on väärässä. Ja jos mulla on valtaa, niin mä voin pistää sen maailman silleen niin kuin mä näen, mutta se ei ole enää se juttu tänä päivänä, että niin kauan kuin on ollut valtaa, eli on ollut vaikka portinvartijoita, jotka on voinut päättää, mitä vaikka lehissä sanotaan ja näin, niin hyvä niin, tai en tiedä miten hyvä. Mutta ei se tänä päivänä vaan toimisi. Yhä useampi ala disruptoituu silleen, että siellä ei ole enää sitä keskusvaltaa, joka päättää kaikesta. Ja silloin kun ei olekaan valtaa, niin sitten täytyykin alkaa kysymään, täytyykin alkaa kiinnostua, miten se maailma on. Että jos hallintotieteessä me mietitään, että miten asioiden pitäisi olla ja miten me saadaan ne niin kuin manipuloitua tai pakotettua niin kuin siihen, mutta sitten taas mitä. No toi Clayton Christensen, joka on oikeastaan keksinyt sen koko disruptio-käsitteen käytännössä, Innovators Dilemma, oliko se jo vuonna 1994 tai jotain tällaista näin, niin sillä oli semmoinen hyvä puhe, missä ne kertoi, että miten ne teki semmoisen kyselytutkimuksen, kun ne ihmettelivät, että miksi McDonaldsista ihmiset käy aamupalalla jonkun niin Sunday-jäätelön tai tämmöisen piirtelön. Ja sitten ne kysyi ihmisiltä, että mikä se on se tarkoitus, mihin sitä oikeasti ostat. Niin se oli ihan eri kuin mitä ne niin kuin myyjät oli ajatellut. Eli se oli se, että niillä on hemmetin tylsä tunnin työmatka edessä, niin ne tarvii jotain siihen, mutta kuitenkin mikä ei sotke. Niin se on kätevä siihen. Eli nämä on ne kysymykset, mistä meidän tarvii kiinnostua silloin, kun meillä ei ole enää valtaa. Silloin, kun se valta on ihmisillä ja maailmalla ja ilmiöillä, niin meidän täytyy kiinnostua niistä ilmiöistä, eikä pelkästään siitä, miten voidaan toppuutella niitä tai kontrolloida niitä tai teilata ne tai jotain tällaista. Sitten kun vaikka seuraavan kerran Tomi Kokko puhuu jossain, niin sitten jos sä oot se Fogelholmi, niin älä vaan sano, että älä vaan yritä toppuutella sitä, että tuo on kyllä ihan liian innoissaan tuo kaveri tai jotain tällaista, vaan että miksi se on innoissaan? Miksi ihmiset on siitä? Siinä on joku. Se voi olla se, että niillä on tylsä työmatka ja ne tarvitsee jonkun Sunday-jäätelön, mitä ikinä se onkaan. Sitten kun sä ymmärrät niitä ihmisiä paremmin ja niiden tarpeita ja mitä ne haluaa, sitten sä voit auttaa niitä paremmin, mikä toivottavasti on myös sun halu, eikä pelkästään hallita niitä.
Just näin, ja tavallaan se, että kaikki nämä alat demokratisoituu, eli just se, että kaikilla on tällä hetkellä mahdollisuus käytännössä nollakustannuksilla jakaa omia havaintoja, taidetta, kaikkea. Tämä on se ilmiö, mikä oikeasti edistää totta kai tässä ajassa sekä hyviä että huonoja ilmiöitä. Ja jos sulle on merkityksellistä tavallaan keskittyä osoittamaan niitä, että no tämä ilmiö on tällä hetkellä perseestä, niin sä voit miettiä, että miten merkityksellistä se on, niin kun, jos sä juokset maratonia. Tällä hetkellä se saattaa näyttää merkitykselliseltä sille sun omalle pienelle peer groupille sen takia, että sä saat jotain merkitystä ja arvostusta sen kautta. Ja toisaalta on se myös hyödyllistä tietyissä vaiheissa, ei siitä pääse mihinkään. Mutta se kysymys lähtee siitä, että kuinka paljon sä ihan oikeasti välität ihmisistä. Se on ehkä paras niin kun business-vinkki mun mielestä kaikkeen, että ihan oikeasti välittää ihmisistä ja pyrkii luomaan arvoa. Ja tossa ei tavallaan ole enää tilaa sille ihan sama missä positiossa sä oot. Mä ainakin itse tiedän jo tällä hetkellä, että mä en todellakaan pysty tekemään samoja asioita, mitä mä teen tällä hetkellä, niin vuoden päästä tai 3 vuoden päästä tai mitä ikinä. Ja mäkin on ihan dinosaurus jo sen tavallaan ajattelun plastisuuden suhteen, jos vertaa johonkin 17-vuotiaaseen, jonka käsitys maailmasta on aina ollut se, että me ei todellakaan tiedetä, miltä maailma näyttää 3 vuoden päästä, mitä tarpeita siellä on. Kun taas sitten joku 40, 50, 60 on koko elämänsä ajatellut ihan superlineaarisesti, tosi tavallaan pitkäjaksoisesti, että nyt kun minulla on tämä työ, niin minun ei tarvi enää ikinä ruveta opiskelemaan mitään, oikeasti muuttaa kovin radikaalisti mitään malleja. Ja tämähän tulehtuu tällä hetkellä pintaan tosi vahvasti, koska maailma muuttuu ympärillä ja joko voi adaptoitua tai sitten voi kiukutella. Mitä Jaakko aikoo tehdä isona? Mä en tiedä, mutta ehkä vielä olennaisempana on myös se, että mulla ei todellakaan ole edes pohjimmiltaan mitenkään kovin suurta romantiikkaa esimerkiksi ravitsemusta kohtaan. Mehän siis kumpikin me voidaan korjata tämä asia ja siirtyä muualle. Niin, tai siis, että kun tämänkin pointtihan on opettaa ajattelua. Se, että moni aina keskittyy siihen, että vitsi, nuo jätkät hifistelee tuolla ja näin poispäin. Mä keskityn esimerkiksi niihin asioihin sen takia, että mä ymmärrän, että kaikki mekaaninen ajattelu tulee vähenemään tosi radikaalisti tässä yhteiskunnassa, ja meidän fokus tulee tavallaan kaiken tekoälyn ja teknologisen kehityksen vuoksi siirtymään enemmän siihen syvyysajatteluun. Se, että miten mä voin suhtautua tähän, voinko mä nähdä se jotenkin taiteellisemmin, voinko mä oikeasti keskittyä niihin tiettyihin yksityiskohtiin niin, että se alkaakin olla paljon merkityksellisempää, koska se joku binäärijärjestelmä ei pysty niinku ymmärtämään siitä tiettyjä ilmiöitä, mitä mä pystyn taas. Ja tää tavallaan ajattelu on mulle ainakin tosi olennaista just sen takia, että se heijastaa tietyn tyyppistä ajattelua. Ja se on se, mitä mä ainakin melkein kaikella kommunikaatiolla pyrin siirtämään eteenpäin sen sijaan, että se itse sisältö olisi edes ihan niin tärkeää tai tarpeellista. Ja tää on varmasti vaikea nähdä just vähän lineaarisemman ajattelun kautta, mutta jotkut taas sitten saa näistä kiinni aika hyvin ja on heti sellainen, että joku osa tossa niinku resonoi, jotenkin niinku, että tossa on jotain. Ja se voi olla, että tästä videosta joku 1 ihminen tai 5 ihmistä on sillainen, että joo, ihan hyvää kamaa, ja 90% on sillainen, että ei vitsi mitään paskaa ja mitä ikinä. Mutta sille ei ole mulle ainakaan mitään merkitystä. Ja sillä on ehkä enemmän merkitystä 2 vuoden päästä. Jep. Ja just siis tarkoitan tietysti sitä, että voidaan referenssinä katsoa jossain vaiheessa tää sitten 2 vuoden päästä ja katsoa, että minkälaiseen pisteeseen maailma on mennyt. Joo, siis mä oon ollut ihan järkyttävän kiinnostunut tulevaisuuden tutkimuksesta jo ihan siis ennen kuin mä tiesin, että sellaista alaa on olemassa. Ja sitten kun mä joskus teineenä löysin, että sellainen ala on, niin mä olisin, että oi vitsi, toi on ihan parasta ikinä. No yliopistossa mikä ei sitä ollut ihan parasta ikinä, mutta se on kiehtonut koko ajan ja ihan pienestä asti siitä asti, kun osasin sulle kävellä kirjastolla, niin mä oon seurannut jotain teknologialehtiä ja kaikki tämmöisiä. Aina tiennyt minä päivänä se uusin joku, mikäli mikroprosessorilehti tulee sinne. Ja sitten jos se ei olisi tullutkaan, niin mä oon ollut ihan hajalla. No sitten seuraavan päivänä uudestaan ja näin. Ja se on ollut niin siistiä aina niin kuin lukea niitä hiljaisia signaaleita, niin kuin tulevaisuustutkimuksessa sanotaan. Ja nyt tässä ajassa ne ei ole enää mitenkään hiljaisia. Tai silleen, että mä istuin hiljattain samassa saunassa semmoisen autoalan pioneerin kanssa. Hän sanoi, että heidän firmassa, jos joku tekee 3 kuukauden päästä samaa työtä, suunnilleen samalla tavalla mitä nyt, niin saa saman tien potkut ihan suoraan kysymättä. Eli
työn luonne on muuttunut täysin. Ja se muuttuu jatkossa vielä enemmän. Eli ennen työ on ollut jotain, mitä vaan niin kuin pyöritetään. Jatkossahan koneet hoitaa kaiken sellaisen pyörittämisen ja toistamisen. Ja niin kuin, jos joku ihminen tarvii ohjelmoida vaan niin kuin tekee jotain, niin et sä ohjelmoi enää ihmistä, sä ohjelmoit jonkun ohjelman. Niin ihmiset tekee asioita, vähän niin kuin me tehdään tässä, että me pyritään niin kuin muuttamaan jotain. Siis tää on ihan järkyttävän iso ajatus, kun tämän oikeasti tajuaa, että jatkossa kaikki työ on sitä, että sä pyrit niin kuin muuttamaan jotain, eikä vaan tekemään jotain niin kuin toistamaan. Se on oravan pyörää. Tulevaisuudessa niin kuin ne pärjää, jotka nimenomaan välttää kaikkea sellaista tylsää toistamista, semmoista, mikä ei niin kuin vie mitään mihinkään, mutta sitä vaan tehdään, koska siitä saa palkkaa. Tulevaisuudessa siitä ei saa palkkaa. Se on se pointti. Joo, ja taas tavallaan se, että kukaan ei oikein opeta meille eksponentiaalista ajattelua. Sitä, mikä kaikessa meidän ympärillä tällä hetkellä rupeaa näkymään enenevissä määrin ja mistä tykkäsin itse asiassa Kevin Kellyn tavallaan yksinkertaistava ajatus siitä, että se mitä teollinen vallankumous teki, niin teki merkityksettömäksi sen, että mä joutuisin käyttämään samalla lailla lihasvoimaa sen kuin vitsin reen työntämiseen tai jonkun maan niin kuin kylvämiseen, whatever. Että se pystyttiin koneellistamaan. Mutta me eletään nyt sellaisen murroksen keskellä, missä niihin koneisiin tuodaan älykkyys. Ja pikkuhiljaa ne korkeammat tekoälyt alkaa tulla siihen, että ne rupeaa korjaamaan, syväoppimaan, tavallaan tekemään itsestään eksponentiaalisesti niin kuin tehokkaampia ja parempia siinä hommassa. Ja koko meidän tavallaan ajattelu on aina kehittynyt hyvin lineaarisesti. Miettimään, että nyt kun mun pitää ottaa 30 askelta tonne suuntaan, niin mä käsitän sen tavallaan mittakaavan tosi selkeästi. Mutta jos mä ottaisin 30 eksponentiaalista askelta tonne suuntaan, niin se olisi 26 kertaa maailman ympäri. Meillä ei ole niin mitään mittakaavaa tällaisiin ilmiöihin. Ja se on mun mielestä se iso haaste niin just tämmöisten juttujen parissa tällä hetkellä, että suurin osa ihmistä on sillä, että no joo, mutta sitten joskus 50 vuoden päästä on saattanut tapahtua jotain niin kuin pientä. Mutta jos katsoo ihan oikeasti ympärilleen, niin se näkyy jo niin selkeästi niin monella alalla, että varsinkin ravitsemus, terveys, koko itse asiassa lääketiede ja kaikki tulee disruptoitumaan melkein enemmän kuin mikään muu sektori. Ja sen takia tämä on mun mielestä niin kuin ehkä pieni pelinavaus, mihin mä ainakin toivon nimenomaan rakentavaa keskustelua ja ylipäätään ehkä muiden havainnointeja, sellaisia ongelmakohtia, mitkä vois olla hyvä yleisesti viestiä eteenpäin. Ja mä oon itse korostanut nyt viimeiset pari päivää näissä keskusteluissa siitä, että jos se kyse olisi oikeasti ymmärryksen lisäämisestä, nimenomaan siitä, että se viestintä olisi efektiivistä, niin mä nähtäisin esimerkiksi tällaisten asioiden viestiminen aika olennaisena sen kannalta, että miten ihmiset suhtautuu mediaan, suhtautuu ympäröivään maailmaan, eikä se olisi enää niin tavallaan yksityiskohtaista siinä, että nyt meidän täytyy keskittyä tähän, että montako 100 grammaa lihaa meidän pitää, niin kuin, jos et sä ymmärrä ihan oikeasti tässä ajassa sitä, että siihen ei tule menemään pitkään, että ne kaikki sensorit ja muut, jotka reaaliajassa lukee meidän kehosta yksilöllisesti, ottaen huomioon niin monta biomarkkeria, että kukaan lääkärikään ei tavallaan pääse sille tasolle sen niin kuin analysoinnin heijastamisen suhteen. Voi olla, että tähän kestää 10 vuotta, 20 vuotta, whatever, mutta toi tulee tapahtumaan meidän elinaikana. Ja sen takia musta on jotenkin hassua, että edelleen yritetään niin jotenkin vahvasti pitää kiinni siitä, että sinun täytyy. Tavallaan just se regulointi ja se tavallaan tulee niin vahvasti fiiliksenä siitä läpi, että totta kai se synnyttää entistä vahvemman vastailmiön ja tarpeen just silleen, että hei, ihan oikeesti ravinto on hauskaa, se on niinku jakamista, iloa, kaikkea. Ja jos joku edustaa sitä, se Tommi Kokko menee sinne, että hei, mulla on niinku hyvä meininki, niin ei ihmiset silloin edes keskity niihin faktoihin, niihin asioihin, vaan ne keskittyy siihen, että onpa kiva, että tää aika nostaa nyt tätäkin pinnalle, koska ne on kyllästynyt siihen, että jostain elävästä moniulotteisesta ilmiöstä on tehty niin saakelin sairauspainotteista. Kyllä. Niin kuin kaikki tää. Niin. Et siinä mielessä se tavallaan joku tasapainoharha tai halo-efekti tai joku muu, niin mun mielestä aiheuttaa ns. Omasta näkökulmasta väärin tehtynä tai heikosti tehtynä tietysti aina vastailmiön. Ja taas se kyse on siitä, että se ei ole hyvä tai paha, vaan kyse on siitä, että pyritkö sä ymmärtämään sitä kokonaisuutta, vaan osoittelemaan siellä sisällä jotain niin kuin loppujen lopuksi aika merkityksettömiä lieveilmiöitä. Joo, ja sitten markkinoilla ei voi ikinä sanoa silleen, että
jakohalmettujen asiakkaat on väärässä, kun ne ostaa Jakelta jotain, koska ne itse edes ei voi täysin tietää niitä syitä, miksi ne ostaa jotain. Että niin kuin, what is value, mitä on lisäarvo, niin se on hyvä kysymys. Ja siitä on hyvä olla tosi kiinnostunut, että miksi ihmiset ostaa vaikka Tomi Kokon valmennuksen, niin siihen on niin paljon enemmän syitä kuin se, että että sillä on enemmän lähdeviitteitä tai jotain. Siinä on niin monia eri syitä. Se voi olla vaikka se yhteisöllisyys tai mikä tahansa. Alright, Halmetyö kävi vaihtamassa videokasetin tuohon meidän vanhaan Ei vaan kyse on itse asiassa siitä, että järjestelmäkameralla ei pysty kuvaamaan tiettyä pätkää pidempää videota taas erilaisten regulaatiosyiden vuoksi, jotka selvästi luovat lisäarvoa tähän yhteiskuntaan, mutta Niin, eli keskittää valtaa ja nostaa hintoja kaikille. Mutta et mitä taas teknologia tekee, samaan aikaan kun regulaatio on lisääntynyt ihan järkyttävästi ja nostanut kaikkia hintoja ihan järkyttävästi, niin samaan aikaan teknologia on tuonut niitä ihan järkyttävästi alas. Ja sen takia meillä on suunnilleen samat hinnat nyt, mitä about ennenkin tai jotain. Mutta niin kun, se on hirveän konkreettista, että no so what, jos meillä on nykyään joku nopeampi kännykkä tai saadaan hienompia kuvia, tai että jos ei tarvita niin isoja jotain tietokonehuoneita. Mutta ei se ole pelkästään se, vaan mieti kuinka paljon musiikkia sä vaikkapa saat 10 eurolla tällä hetkellä. 10 € kuussa, niin sulla on koko maailman musiikkivalikoima käytännössä. Ei sulla ollut vielä 10 tai 20 vuotta sitten. Eli tämä on tapahtunut nyt myös vaikkapa sille, miten vauras sä voit olla musiikin suhteen. Mutta vuoden, 25 vuoden päästä ja lähivuosikymmeninä, niin ihan kaikki, mitä sä niin voisit rahalla ostaa, niin tapahtuu tuo ihan sama asia. Niin ihan kaikki, mitä sä tällä hetkellä ostat. Ihan kaikesta tapahtuu toi, jos regulaatiot sallii, ja silloinkin kun ne ei salli, niin kuin vaikka Uberin tapauksessa. Niin, ja sitten jos ne välillä joku regulaatio ottaa joku pikkuvoiton, niin sillä ei ole mitään merkitystä, koska se Mooren-laki vaan tekee kaikesta lopulta käytännössä jopa ilmasta. Et meistä tulee kaikista niin kuin, ei miljonääriä, vaan niin kuin, tavallaan siis meillä tulee olla enemmän vaurautta kuin kellään voisi olla. Niin kuin, vaikka sulla olisi kaikki maailman rahat, niin sulla ei olisi niin paljon vaurautta kuin meillä kaikilla on kohta. Niin mietitään vähän sitä niin kuin tietoisuutta, että minkälaisia miljonäärejä me halutaan olla. Ainut tavallaan uhkakuva on just siinä, että meidän tavallaan sosiaaliset ekosysteemit ei ole valmiita siihen entiteettiin, mitä se joku tekoäly tai muu tulee edustamaan. Et jos se on niin paljon pidemmällä, että sä pystyt tavallaan laskemaan sillä jotenkin sotateknisesti sen niin kuin X miljoonaa siirtoa eteenpäin, niin se voisi olla niin iso uhkakuva sellaiseen tietoisuudeltaan tai tavallaan just rakenteeltaan epävakaaseen yhteiskuntaan, että sit joku rupeaa niin kuin pommittamaan. Tiedätkö, mutta että senkin takia tää on mun mielestä itselle enenevissä määrin tärkeä puhua just tästä, koska se ongelmapiste tai haastepiste ei todellakaan enää ole siellä, että jos et sä niin kuin osaa hyödyntää niitä teknologian luomia vipuvarsia siihen tiedon hankkimiseen ja muuhun ja kehitys siinä päivä päivältä, niin kuin, mä en tiedä mitä sä teet. Sen pitäisi tapahtua ja automaattisesti. Jos mä katson niitä 15-vuotiaita ja muita, niin ne toimii jo tuossa ekosysteemissä niin eri tavallaan tasolla ja niin paljon ketterämmin, että se ei todellakaan tule olemaan se niin kuin kuuma peruna. Se kuuma peruna tulee enemmän siihen, että miten me niin kuin suhtaudutaan niihin haasteisiin, mitkä jo tällä hetkellä todellisia. Et nyt kun meillä tulee Uberin jälkeen ne itseohjautuvat autot ja niin poispäin, niin miten me koodataan sinne ykkösiksi ja nolliksi ne jotkut filosofiset haasteet, että miten tää tekee jonkun väistöliikkeen, jos tossa on bussillinen niin kuin kouluun meneviä lapsia ja tossa on Suomen presidentti. Nämä on jo nyt todellisia ilmiöitä ja tällaisia tavallaan haasteita nousee pintaan joka sektorilta. Ja näissä me tarvitaan nimenomaan mun mielestä taas paljon moniulotteisempaa ajattelua kuin se vaan, että no ykkösiä ja nollia oikealle ja vasemmalle. Et se tullaan automatisoimaan hyvin hyvin nopeasti. Tuohon lisäarvoajatukseen mulla tulee itselläkin aika usein vähän vastustusta, että minkä saakelin takia jengi on niin innoissaan näistä jostain ihme pyllykuvista ja näin poispäin. Eihän tää luo lisäarvoa, mutta mä oon väärässä silloin. Niin, todellisuus on oikeassa. Niin, että tavallaan se on tosi hassua yrittää vastustaa sellaista, mikä tapahtuu. Ja sitten taas mä huomaan aina, että okei, että voisiko olla hyvä taas pyrkiä ymmärtämään tätä ilmiöä ja sen jälkeen miettiä, että miten mä voin itse vivuttaa, voinko mä tarjota tähän jotain, voinko mä yhdistellä näitä. Mutta se on niinku huonoin mahdollinen positio
että joku mikä tapahtuu ihmisten vapaasta tahdosta, niin sä jotenkin vastustat sitä tai syytät sitä teknologiaa, mikä on vaan meidän niin kuin jatke, meidän heijaste. Se ei ikinä ole hyvä tai huono, absoluuttisesti. Silmälasit on teknologia, onko ne perseestä, koska ne ei. Ja kaikki nämä on ehkä vaikeampia käsitteellisesti ymmärtää, koska me ei nähdä niitä niin konkreettisesti tavallaan tällä lailla. Mutta toi ajattelu on taas mun mielestä ihan super olennainen tähän aikaan. Ja sitten melkein aina käy silleen, että kun lähtee niin tutkimaan sitä jotain juttua, mitä mä en ymmärrä, että miksi nuo ihmiset tekee noin, niin sitten huomaat, että ei vitsi, tää oli oikeasti ihan saakeli siistiä. Että mä vaan luin täällä näitä kirjoja ja ne on tuolla bilettää. Miksi ne bilettää, miksi ne ei lue? Ei vitsi, tää bilettäminen olikin tosi siistiä. Toi oikeastaan... se on ehkä Jussi opetti sen mulle joskus lukioaikana, että tyyliin sä voit ottaa jonkun, siis me oltiin kaikki jo Parkanon pojat silleen, että mikä olisi niinku hirveintä, mitä voisi tehdä, niin joku vitsi teknotranse, niinku, että kuuntelisi, että se olisi niinku hirveintä, mitä ihminen voisi tehdä. Niin me kuunneltiin sitä, järkettiin jotkut transebileet, ja meillä oli itse asiassa hauskaa. Me niinku, tavallaan sisältäpäin se vasta niinku huomaat, että asiat onkin kaikki sellaiset jutut, mitä ei ulkopäin ymmärrä, mutta jos joku niitä tekee, niin siinä on joku juttu, miksi se on siistiä. Niin, ja kuitenkin se ilo on viime kädessä se korkein lisäarvo. Ja tässä ajassa se on mun mielestä kaikista hassuinta, että mun ei tarvi ymmärtää, että miten tai miksi Snapchat toimii, koska meillä on niin paljon dataa siitä, että jos siellä on 50 miljoonaa käyttäjää, 100 miljoonaa käyttäjää, niin vaan niin kuin nimenomaan loogisesti täysin niin kuin typerä ihminen ajattelee, että no ei siinä ole niin kuin mitään. Et niin kuin jokainen, joka on aidosti kiinnostunut ja haluaa adaptoitua, muuttua ja ymmärtää, niin on avoimesti, että okei, että mikäs tässä on se juttu. Ai tää on se lisäarvo, mitä tää tekee. Ai tän takia ihmiset vaihtaa huomiotaan tähän. Ai tämmöisiin ilmiöihin ihmiset vivuttaa sitä. Ja sen jälkeen sä peilaat niiden sun omien tarpeiden, missioiden, minkä ikinä kautta, että oisko tässä jotain. Mutta mun mielestä se on niin kuin kaikista pahin positio tässä ajassa, että sä vastustat ilmiöitä, mitä sä et niin kuin edes tutki. Saati sitten niin kuin pyri ymmärtämään tavallaan, että se on... Siis, mulla voi olla ne äidin nostamat 5 euron housut jalassa, ja mä oon niin ottaa päähän, että miksi jengi tuhlaa johonkin 200 euron farkkuihin. Sitten kun mä menen jonkun hyvän makutuomarin kanssa ja ostetaan mulle parit 200 farkut ja näin, ei me pitkään, niin mä huomaan, että okei, nyt mä niinku ymmärrän, mistä tässä oli. Siis mulle kävi itse sanoin, sen jälkeen kun olin saanut jo itteeni riittävän hyvän kuntoon niin sen MS-taudin jäljiltä silleen, että oli, että hei, tässähän voisi vaikka jonkun tytönkin tavata, tai silleen alkaa niinku vähän sosiaalisoimaan ja näin, niin sitten pääsin tosi hyvän makutuomarin kanssa niinku kaupoille ja pistin niinku rahaa kunnolla menee, ja en mä ollut ikinä ollut mikään niinku vaatetyyppi silleen. Mutta sitten tajusin, että okei, olisi kannattanut olla. No nykyään taas jäänyt vähän vähemmälle, mutta siis olen saanut sen kokemuksen siitä. Menin takaisin johonkin yliopistoon sitten myöhemmin ja näin, niin kaikki naiset tulee, että sulla on ihana paita ja tällä, okei. Siis, ja niin kuin, että tuli vielä mieleen tosta se, että okei, 100 miljoonat ihmiset, ja sitten kun mietitään niin loogisesti ihmiset, ja sitten se on kategoria, mikä koskee myös minua. Sitten jos todennäköisesti siinä on jotain, mistä minäkin tykkäisin, jos en olisi niin rasistinen tai niin ennakkoluuloinen. Joo, tämä voisi olla ehkä tähän sellainen hyvä niputus. Mä veikkaan, että tämän videon keskeisin lisäarvo, mitä mä ainakin itse hain, niin on, että koko päivä oli tullut naputeltua tässä koneella, niin sai välitettyä tunnetta taas paljon moninaisemman aistijärjestelmän yli teille sinne. Ja laittakaa kommenttia alle, mitä ikinä ajatuksia aiheesta herää. Ja ei muuta kuin kiitos Ollille tästä kontribuutiosta ja vaan kaikkea hirmu hyvää.